todeta, että minulla on aivan ihastuttava tonttulakki. Ja se on lämminkin. Alkaa sää huonontua. Pitihän se arvata. Taas tulee lunta tupaan. Ja talkkarilomilla. Eipä näy auraa. Voi mahdoton mikä tungos täällä on. Porot tönnii. Hei, kuka vei multa tonttulakin? Pryisen kun sakenee. Ja pakkanen kiristyy ja tonttulakki hukassa. Pitää oikein kirmata lämpimikseen. Kyllä tämä on kieltämättä mukavaa tämä talviaika. Hups, sukelsinpa syvälle hankeen. Mitä tuossa irvistelee? Ja eikö sillä ole minun tonttulakkini? Ehti livistää. Eihän minä mitään yksin sille mahtanut irvileukavarkaalle. Pitää etsiä kaveri. No siinähän sinä olet. Nalle, mitenkäs sinä olet noin kalpea? Ja miksi sinulla on sarvet? Ilman sarvia ja hampaita. Eiköhän lähetä kotiin. Täällä on niin kylmä. Tekee mieli päästä köllimään. No niin, älä sinä mutristele. Sarvet joutu takkaan. Nyt on mukavaa ja lämmintä. Eiköhän kölli.